haluaisi pyytää kanssani lavalle Macbethin alias Mato Valtosen ja kuvaaja Olli Varin. Pitkään kaksi, niin suoritetaan tuota kierrätystä, jos mä jätän teidät sinne samalle puolelle. Mato, sä oot esiintynyt monenkinlaisissa yhteyksissä, mutta harvemmin pääosassa fiktioelokuvassa. Miten sä päädyit tähän rooliin ja miten sä valmistaudut siihen? No, valmistautuminen oli aika vähäistä, että näyttelijäkoulutus oli se, että ensi olin tuossa Kalamari Union-elokuvassa oli niitä joitakin rooleja siellä, mitä oli, kun siinä oli aika monta fränkkiä, niin se oli ensimmäinen elokuva, missä mä olin, ja siitä sitten Pauli oli siinä duunissa, ja me jotenkin Paulilla ja mulla synkkasi aika hyvin tällainen ystävinä, että me sitten vietettiin aikaa paljon kimpas, ja sitten Pauli, josta vaikka keksit, että sä näyttelit sitten seuraavassa leffassa pääosaa. Selvä, se oli sellainen nopeasti niillä pääosa heti, ja todellakin koulutus jäi minimiin, ja se ehkä jossain kohtauksessa kyllä näkyykin. Tankkasitko Shakespearen alkuperäisteksti? Ei sitä, ei siihen aikaan ollut aikaa, oltiin aika kiireisiä. Oli slippersit ja pullakuskit meni radiossa ja muuta, me tehtiin kaikenlaista asiaa, elämä oli tällaista. Olli, mä kysyin sulta tuosta aikaisemmin, että kuinka monessa elokuvassa sä teit Paulin kanssa kaiken kaikkiaan töitä, ja sanoit, että luku on semmoinen, että sitä on vaikea saada kasaan. Miten teidän yhteistyö alkoi ja mitä sinä muistat Macbethistä? No, se meidän tuttavuus alkoi tuolta elokuva-arkistosta ja sitä kautta sitten siinä läheisissä ravintoloissa niin ystävystyttiin ja mä olin elokuvakoulussa ja meillä kuului niin kuin koulutukseen se, että istutaan siellä elokuva-arkistossa 3 leffaa päivässä, niin kuten Paulikin istui, ja sitten niissä oli aina se puolen tunnin väli, milloin juostiin ravintolaan. Ja sitten se ystävyys alkoi, ja sitten jonain vuonna Aki oli siinä samassa porukassa, niin sitten tuli toi Aki vaan sanoneeksi, että veli tulee tekemään lopputyötä tänne sitä valehtelijaa, niin sieltä se lähti sitten niin kuin se porukka, ja tämä oli ihan tavallaan niin kuin luontevaa jatkoa siinä, ja kyllä mä koitin niitä vähän tuossa laskea, mutta eihän siinä siis, kun se nyt Paulin kanssa tehtiin yli 20 vuotta kuitenkin niin kuin ihan säännöllisesti lähestulkoon niin kuin kaikissa noissa, ainakin tuon Ville Alfan tuotannoissa, niin joku rooli oli kummallakin. Pauli teki monenlaisia tuotannollisia hommia näissä Ville Alfan elokuvissa, ne ohjasi kaksi. Mikä sun muistikuva siitä, että mikä Paulin oma niin toivottava ajatus siitä ohjaajuudesta oli, joka sitten johti näihin kahteen elokuvaan? No siis ohjaaminen oli niin kuin täysin vaan luonteva jatke kaikelle muulle työskentelylle, eteen se, jos tykkää kirjoittaa elokuvia ja apulaisohjailla ja tuotella, niin miksei sitten tykkäisi myöskin ohjata niitä sopivan aiheen löytyessä. Mato, tämä on aika öinen elokuva, ehkä tämä helpotti sit sitä aikataulua, johon viittasit, että päivänä päiväduunia ja tässä taas on yötyötä. Joo, no nuori oltiin, niin jaksettiin painaa sitten, että koko porukka oltiin aika paljon nuorempia, niin kuin näki tuttuja naamoja siellä, niin aikahan tästä on jo kulunut jonkin aikaa. Tässä oli mielenkiintoisia muistoja, tulee tietysti, kun olet taikoihin nähnyt tätä elokuvaa, kattelin, niin muistin, aina niin tollastakin oli, mutta tässä loppukohtauksessa varsinkin tuli mieleen sellainen, että kun nämä mun pitää sitten paeta ja jengi on sitten haulikoiden kanssa siellä, no mä lähden juoksen ja sitten kun kuuluu pamauksia, määrästä kaadut siihen maahan ja kaadutaan ja sitten pohkeeseen tuohon sattui ihan helvetisti. Mikä tuossa on, mutta kun ei voi liikkua ennen kuin sanotaan poikki. Ja verta valuu pohkeesta tuosta sitten sen jälkeen, että mitä tapahtui, että kuka perkele ampui kohti. Että niillä oli ne haulikossa oli sellaiset pahvinallit.
Täällä on joku pieni vaneeripala, mikä se on se paukkupatruunoita. Ja sittenhän oli ohjeistettu kuva, ja tuo ohjeistunut, että niin kuin tuolla lailla osoitetaan kameralla, sitten näytetään, että se on niin kuin kohti. Ja kaikki niin kuin sanoi, että en ole minä ainakaan, että yli ammuttiin reilusti. Sitten kun nämä leikkasivat, niin sitten se näkyy, että silloin kaikki muut oli paitsi Kuosmanen. Hän vähän innostui siinä. Olemme rakkaan ystävän kanssa sopineet tämän asian moneen kertaan, että kaunoja ei kanneta, mutta se kaivettiin sitten lihasta se sellainen ihme vaneeripala pois sitten. Näetkö Marjan sairaalan päivystykseen vai baariin? Kyllä se piti käydä joku tikki siihen laittamassa muistaakseni, että se saatiin siitä kuntoon, mutta näitä nyt sattuu sitten elämässä. Kuosmanen eläytyi ja vähän liikaa siihen rooliin sillä hetkellä. Ja kaikki oli nimittäin jo koko yö siinä oli oltu ja oli siellä alkoholiakin mukana. Kuka siitä? Tarkentumaan vähän sun. Kauan te kuvasitte oli tätä? Mahdotonta muistaa, mutta veikkaan, että jotain pari viikkoa tai kolme viikkoa ehkä siinä meni. 2-3 viikkoa se oli käsitys silloin, että menee leffassa. Oliko tässä lokaatiot tässä hienolla tavalla näkyy Helsingin kantakaupungin eri puolia? Oliko ne kuin lukittu, kun lähditte hommiin, vai oliko siinä improvisaatiota mukana kanssa vai joku muu kanssa? Siis kyllä niitä etsittiin etukäteen toki ja kyllä ne nyt melkein oli löydettykin. Niin että tietysti sitten tulee kohtauksia, jotka tehdään siinä lennossa, että siis siinähän nyt se käsikirjoitusvihkokin taisi olla tosiaan se Rossin käännös tuosta Macbethistä, eikä sitäkään kaikilla ollut, että siis sitten muutamia sivuja saattoi olla monistetta, missä oli sitten sen päivän repliikit ja tällainen, mutta en muista, että olisi ollut kokonaista käsikirjoituskirjaa. Niin. Miten mulla on sellainen mielikuva, että se Lontoon juttu, kun minä ja Pirkko mentiin sen Lontoon, se oli vähän niin kuin irrallinen tuosta jutusta, että siellä oli suunniteltu joku tällainen kohtaus, mutta sitten ei sit varmaan ollut saatu toimimaan. Sitten sinne jää tällainen lomamatkan väliin. Kyllä, joo. Kai se oli takauma häämatka, niin mä nyt olin ymmärtävinen. Mitäs kuva käsikirjoitus, oliko sellaista olemassakaan? Ei, kyllä se siis syntyi siinä, se syntyi lennossa kyllä koko ajan. Tässä on siis aika vaikuttava kästäys näyttelijöitä, jotka ovat olleet uransa alkuvaiheessa tehneet komeita karjeria, Pertti Svenholmia, Vesa Vierikkoa, Esko Nikkari, Antti Litjaa. Mites mä otan, tuliko nämä herrat sulle tutuksi sitten niin kuin pidemmäksikin aikaa? Tästä olit koulun, jossa joskus aikaisemmin. No kyllä, sitten niin kuin Vierikko ja Svenkka, niin nehän nyt avusti meitä muutamassa pullakuskin jutuissa sitten radiossa tehtiin tätä erikoista radio-ohjelmaa Radio City, silloin aikana ne oli siinä mukana. Ja, emme sitten, heidän liittyessä täytyy sanoa sellainen, että mähän en ollut sellainen näyttelijä niin kuin millään tasolla ja me todellisen ammattinäyttelijän kanssa tekemään. Ja sitten siinä kun mä tapan sitä, se on siellä maassa. Mä yhdessä kohtaa pelästyin, että mä tapoin sen oikeesti. Se näytteli niin hyvin siitä juttua. Mä olin ihan, mikä apua, mä tapoin ton. Sitten jouduttiin vissiin jotenkin kuvailleen sitten uudestaan. Mä pelästyin vähän liikaa. Onks yleisössä jollakulla kysymyksiä? Nostakaa vaan käsi pystyyn, jos tulee jotain mieleen. Jos täällä on muitakin tekijöitä paikalla, jos joku muu haluaa jakaa muista kuvauksista tapauksista, niin se on toki myös suotavaa. Päästiin vähälle. Taas ujostella. Kertokaa molemmat vielä, niin tuossa tuli jo hyvää muistelua, mutta niin kuin, mikä tuosta jäi niin kuin päällimmäisenä mieleen ja mikä nousi nyt esiin eniten, kun katoitte pitkästä aikaa molemmat? Kyllä mulla ainakin se ajankuva oli, mitä mä olin nähnyt Kalmari Unionissa. Että siitä vaan aletaan tekemään. Akillahan Kalmari Unionin käsikirjoituskin, sehän oli sellainen paperi, missä oli viivoja. Ja toi kuolee tossa ja toi kuolee tossa. Että se oli sen ajan henkeä tavallaan, että aletaan tekemään. Paskaako tässä niinku liikaa miettiä näitä asioita? Että aletaan vaan vääntää. Että kyllä se sieltä sitten tulee. Ja siellä sitten tietysti sen tuloksena on tullut monia helmiäkin tästä. Jokainen miettii sitten, onko se helmi vai ei, niin kuin itsekseen sitten omassa. Jokainen näkee se omalla laillaan, mutta... Mutta kyllä se oli kivaa tehdä ainakin.
Joo, no tuossa nyt noin kuvaajan kannalta niin tietysti nousee mieleen noin öiset kuvaukset, kun olikohan meillä 3 päivän valoa, 1200 wattinen yksi ja 257 sillä lailla, että siis hyvin vähällä ja kyllähän se näkyy noissa kuvissa, että ne on sieltä sitten värimäärittelijä Timo Nousiainen kaivannut niin kuin ihan, että huippuvalot on vissiin just niin kuin saatu oikein valotettua, mutta kaikki muu on niin kuin pelkkää hämärää huttua, mutta hyvin se on onnistunut. Kerro sä vielä oli, kun teit Paulin kanssa niin pitkään hommia, tunsitte niin pitkään. Minkälainen Pauli oli työkaverina? Rento ja silti niin kuin hyvin niin kuin taitava niin kuin ammatillisesti. Kaikin puolin, että sen uskalsi niin kuin luottaa, että mehän tehtiin ihan siis tavallaan älyttömiäkin satamia ja laivoja tuolla pitkin Välimerta niin kuin niin. Sillä lailla, että kun kuulee vaan, että joo siellä ei ole nyt sähköä, mutta kyllä ne tulee, niin kyllä siihen saattoi sitten luottaa ja rupeaa rakentamaan ja kyllä ne sitten kaikki aina loksahti kohdalle, jos Pauli oli hoitamassa. Pauli oli ratkaisija, että se kyllä yhtäkkiä keksi tuosta vaan, mitä vaan. Mä kysyn vielä sen, kun mainitsit sen elokuva-arkistonkin ja näissä usein nähdään näitä Bressonin ja Melvillen vaikutuksia. Oliks nää Paulille inspiraation lähteet, oliks jotain mistä puhuitte, kun teitte hänen omia ohjauksia? Varmasti myös ne. Joo, siis kyllähän ne on nyt tietysti ihan keskeisiä varmaan kaikille. Mä kysyn nyt vielä sen, kun olet mikin varressa ja katsonut pitkään kotimaista elokuvalla, niin Matokuva oli hyvin, että myös spontaani aika, jolloin tartuttiin toimeen ja tehtävä. Oliko tässä 80-luvun elokuvakulttuurissa jotain sellaista niin kuin erityistä tai jotain sellaista, mitä voitaisiin vielä hyödyntää tai mistä voitaisiin ammentaa myöhempiinkin aikoin käyttöön? No siis kyllä mun mielestä se kehitys on vain kehittynyt tietysti, että nyt vaan tehdään hirveästi massaa taas, että se sillä lailla, että siihen aikaan se oli niin pientä se elokuvatuotanto, että sieltä nousi sitten tavallaan toi vapaa fiilis niin kuin toisella tavalla esiin, että nyt ne on taas sillä lailla uppoa niin kuin vähän tähän valtavaan liikkuvan kuvan massaan, mitä on niin monessa kanavassa tällä hetkellä. Mä luulen, että kyllä se siemen siellä elää, että jostain se pullahtaa taas. Ja ei, no, noin pienillä budjeteilla ei varmaan kukaan tee mitään. Tietysti filmi maksoi silloin jotain, mutta siis etteihän nois näyttelijätkään varmaan mitään palkkioita kukaan ei saanut, kunhan lähdettiin vaan tekemään niitä juttuja. Että se oli ihan eri pohjalta. Sä tosiaan, Mato, tää jäi niin kuin sun suurimmaksi raamateoksia olet esiintyvä taiteilija monessakin muodossa, mutta mikä fiilis sulle jäi tämän jälkeen? Oliko sellainen niin kipinä, että olisi voinut ehkä tehdä enemmänkin fiktiota näytellä siinä? No en mä ihan tiedä, että kyllä se enemmän se ehkä se sellainen niin Leningrad Cowboys-leffoja tehtiin ja muuta, että sitten se siellä, missä on vähän sitä huumoria enemmän mukana, että se ehkä on mun juttua. Monessa mielessä sitten ollut kaikessa, mitä on tehnytkin sitten bändihommia ja muuta, niin siellä on sellainen joku pilke pitää olla. Olihan tässäkin muutamia sellaisia pilkekohtauksia, että missä on vähän sitä mustaa huumoria, mutta se on varmaan enemmän mun juttua kyllä. Reaktioista päätellä, niin monikin repliikki oli kestänyt ihan hyvin aikaa. Hyvä. Jos ei ole kellään kysyttävää, niin kiitoksia läsnäolosta. Ponteroks palvelee vielä tuossa